vaan kaikille. Lähdetään uudelleen tutkimaan vähän tätä Ghost Recon Breakpointia, joka on minulla tämmöisen Uplay Plus-palvelun käytössä. Eli tarkoittaa, että maksan kuukausimaksua tästä, jos jatkan pelaamista. Tällä hetkellä ei ole vielä, vaan on ilmainen kuukausi tämä ensimmäinen. Mutta tämä on vähän opettelussa mulla, en ole sen kummemmin katsellut mitään videoita. Katsotaas missä mä oon. Eli XP level 9, 2 kill pointtia on käyttämättä. Mä en tiedä onko mä edes tehnyt näitä oikein. Mikäs tää on? Tuohan voisi olla ihan hyvä. Paitsi että mä en saa sitä. Miksi? Sainpas. Tuonkin mä haluan. Eli siinä oli vähän stelttiä. Tehdään tästä tämmönen ihan lyhkänen video. Ei lähdetä mitään puolen tunnin videota tekemään. Hetkinen, mä käytin jo XP:t. Mikäs tää on? Voinko mä voin näköjään muuttaa näitä myöhemminkin. Joo, pystyn. Tatuointeja näköjään pystyy ottaa. Dead boots. Hieno. Morning. Tuokin on hieno. Kyllä täytyy sanoa, että en ole pitkään aikaan pelannut tämmösiä tämmösiä sotapelejä. Ennemminkin on mennyt noissa roolipeleissä aika. Tuommoinenkin olisi hyvä. Mutta tää on jotenkin semmonen, että tää alkoi kiinnostaa kyllä. Niin kuin näette, en tiedä mistä tällä näkee edes, että kauanko on pelattu, mutta tuota, kai se jostakin näkee. Mikäs tuossa on? Täällä näkee. 6 tuntia soolona. Gear level 25, 2 main questia completed. 23 asetta on luutannut. Eli ihan mielenkiintoinen tämä kyllä on. Katsotaan mitäs muuta täältä löytyy. Most played PvE weapon. Tällähän on aika paljon tilastoja. Modifiers, statics. Mitäs näitä saa lisää? Ahaa, mulla ei onpas. On tota pol. Ties miten näitä käytetään. Many thanks. F. Ahaa. Greetings. Tässä on paljon semmosia. Paljon semmosia elementtejä, mitä ei oo kyllä aikaisemmissa peleissä ollut, kun on viimeksi pelannut sotapeliä. Mut lähdetään katsoa nyt, mitäs tehtämään me voitais tehdä. Tuolla on jotakin. Tähän on mulle vielä vähän sekaava, että mitä mun pitäisi tehdä tässä. Niin mä kävin ton juttelee. Nyt mä ilmeisesti sain jotakin.
Mä en tiedä, se vieläkin näyttää jotakin, että mä en oo niinku tehnyt ilmeisesti. En tiedä. Mutta jos pitäis nyt niinku valita tehtävä, niin mä en oikein tiedä mitä mun pitäis tehdä. Hetkinen, mulla on joku tehtävä. Näyttää tuon. Tää on vähän semmonen, että pitäis vielä itselle selvittää nimenomaan. Aseet on mun mielestä ehkä ihan ok. Koitan tehdä tästä vähän niinku tommosta stealth-sniperia. Sillä vois, tai eilen tossa hiippailin, kun testailin, niin mukava hiippailla tuolla lähellä vihollisia. Itse asiassa siinä meni puoli tuntia, kun mä kotiin. Hei, mitäs sä nyt on? Mene ulos. Puolisen tuntia menin, kun sain haettua yhden aseen sieltä. Katsotaanpa muuten, onko se ase käytössä. Itse asiassa se ei ollut tuo vastaus, olla tämä. Mut se oli joku semmonen ase, mitä me ei ottanut käyttöön. Joo. Mut mä sain sieltä helikopterin, mutta se ei näköjään enää ottaa. Mä jätin sen tähän. Okei, ei se haittaa. Meillä on tää oma täällä. Tää näköjään tulee uudestaan, vaikka hajottaa tän. Sanotaan näin, että näin vanhemmalle, mutta vanhalle tämmöselle sotapelien pelaajalle. Kyllä tää ihan mielenkiintoinen kokemus on. Sitä mahtaa olla aikaa, kun olen pelannut 10 vuotta. No ei nyt 10 vuotta, onhan minä kokeillut tutkia ja tämmösiä pelejä, mutta näin tää on kyllä ihan vielä pysyy mielenkiinto mukana. Mukana. Mitäs nää on ne kysymykset tossa? Saattaako sieltä joku ampua jotain? En jatketa matkaa. Tuollakin on joku isompi. Ei se kaupunki, mutta joku laitos. Tehtävähän on Reach Kyle and Emmett. They are waiting in the Infinity Province. They are near the farm east of Darkwood. Eli ne on, pitäis olla ystäviä. Mennäs katsotaan. On just tossa alla. Laskeuduhan. Siinä on hyvä paikka. Vielä eteenpäin. Joo. Mä oon lukenut tästä, että kaikki ei oo tykännyt kyllä.
tykännyt tästä pelistä. We surrender! Don't shoot! I'm not with Sentinel. Mad sent me. Oh, thank God! You scared the shit out of me. This guy's scaring me enough as it is. Be rational? Sounds like a fancy way to say give up. You won't be helping anyone if you're full of bullets. I'll make it through. Fellas, what's the situation? Kyle wants to run the blockade. Because apparently he's desperate for a closed casket funeral. My wife Layla needs this insulin, and she's not the only one. They'll die without it. I can get you through. You ready to go home? Mount up. Tehtävä on use the vehicle to escort them. You must get in a vehicle turret. Eli mä menen ampujaksi. Ilmeisesti. Toivottavasti ei ole vaikea. I gotta say, I'm glad you came along when you did. We were at the end of our rope. You just keep your head down if trouble comes, got it? You're military, right? Well, I'm trained to handle things like this, if that's what you mean. Right. But what are you doing here, on our island? Well, the original plan got shot out of the sky. Now, I'm trying to figure it all out. Not much of an answer, but you can keep your own counsel. That's fine by me. Hey, it's a little early to start assaulting me, all right? Blockade up ahead. We never made it past here. Tähän tulee niitä. Hei pois. Nyt pitäis. Ammutaan kuski. A third? What is with these people? Sentinel isn't messing around. This is worse than I thought. There's another blockade ahead? Are there supposed to be this many? Yeah, I'll bet you a mason jar of moonshine this is the last one. We're almost out of this. Whoa, whoa. Pikkutielle lähden. Ennen menee. This is it. Here. I could kiss you for bringing us back safe. Really not necessary. Exit. She is into summers.
Homestead. Onkohan tää Summer's Homestead? On. Eli se on täällä. You're back? Where are you going with all that? To find you two idiots. What do you think? You were gonna go clear the roadblocks on your own? I was gonna do whatever it takes. I swear, you two are gonna put me in an early grave. Who's this tall drink of trouble? This is Nomad. He helped us get home. Thanks for getting them back. I don't know what I'd do without these boys. Or what you and your dad would do without this insulin. Have you thought about making the move to Air One? I've been on this land since my first breath. I don't walk so easy. I can respect that. But Mads thinks this is just the beginning. And those roadblocks, they weren't built to keep people out. They were built to keep people in. What does that mean? It means you should be prepared. For what? Prepared to decide if this homestead is worth your lives. Okei, siinä oli Break the Rules, Mission Completed. Lopetellaan tää video tähän ja jatketaan ehkä joskus myöhemmin tästä. Mä jää itse vielä puhistaan tänne tämän paikan. Mutta kiitos kaikille tuleville katselijoille. Muistakaa tilata kanava. Ei muuta kuin moi moi.